Terve! Minä oon Kristian ja tässä on monitoimitalon säännöt. No voi nyt Monitoimitalossa eli Monarilla ei saa kiroilla. No kuule, toi on siitä mun kavelista. Nyt sä saat tulpaan. Monarilla ei saa kiusata. Monarilla ei saa huutaa tai riehua. Monarilla päihteiden käyttö on ehdottomasti kielletty. Monarin tuotteita ei saa varastaa. Monarin tuotteita ei saa rikkoa. Jos näet rikkinäisen tuotteen Monarilla, kerro sitä heti ohjaajalle tai vahtimestarille. Täällä on rikkinäinen tavara. No sä oot nyt ainakin ihan ruman näköinen. Sulla on niinku tommoset rumat vaatteet ja kaikki, siis ei vitsi, sä oot oikeesti ihan rumaukki oot sinä. Monarilla kaikki ovat samanarvoisia. Tottele ohjaaja ja vahtimestareita. Näitä ohjeita noudattaen voivat kaikki viihtyä monitoimitalossa.